Temi toimi oikein mallikkaasti tuolla pimeässä, erittäin mallikkaasti. Se tarkasti joka paikan, että mitään ei ole jäänyt tekemättä. Se meni suoraan eteenpäin, eikä mennyt roikkumaan sinne valoisiin huoneisiin. Se vaan nuhkasi siitä ovelta, että koska ei ole mitään. Tuossa olisi ehkä voinut olla hiukan rohkeampi tuossa kelkalla, mutta se toimi sanotaan järkevästi tämmöiseksi kaupunkilaiskoiraksi. Elikkä +1 kohtuullinen toimintakyky. Toimii missä pitääkin. Terävyys tuolla seinässä. Se kyllä uhkaili minua pikkusen, mutta sitten sitä vähän istutti, että ei aivan noin iso äämä tarvitse tulla, että siinäkin se rohkeus sitten tavallaan petti. Niin se on kuitenkin +1, koska ei missään vaiheessa aikonut syödä mua. Sitten puolustushalu. Se oli kohtuullinen hillitty, se oli koko aika tuossa edessä ja penkku ottikin sitä vähän reilummin, koska se näki, että se vastasi. Ja ihan loppuvaiheessa penkku katsoi ihan, että kumpi on voimakkaampi, niin kyllä se vielä oli penkku voimakkaampi, mutta kuitenkin ihan hienosti puolustettu +3. Taisteluhalu, vaikka se näytti sillä lailla, että se olisi enemmältikin, mutta sanotaan, että se taisteli kohtuullisesti tuossa erikoiskokeessa. Sitten tuolla, se oli hauska, kun se haalarilla niin räjähti, nosti hännän pystyyn. Kyllä mä täältä tulen, ja se häntä unohtikin pystyyn loppuajaksi. Ja se on +2. Hieman rauhaton, koska vähän kerättiin. Tässä on toista asiaa sillä lailla, että hengitys ei kulkenut ihan niin, että oli vähän näitä hengitysjuttuja. Mutta +1 hyvä. Temperamentti, se on vilkas, +3. Se sanotaan, että optimivilkas siitä. Eli se on aina tilanteen tasalla ja se ei höysää millään lailla, vaan se on terveesti katsoo, että miten homma pyörii. Et se ei ole semmoinen kohtuullinen, että katsotaan, että miten se tässä pyörii ja miten se tuolla pyörii, vaan se on koko ajan ajassa mukana, kuten nytkin. Ja mikä siinä on merkittävää tämän kohdalla, niin se on ilosta. Se on hyvin iloinen, kun siirryt paikasta toiseen. +3. Sitten kovuus hieman pehmeä on siellä tuolla takataskussa näitä juttuja, mitä täällä on tapahtunut. Kysy vielä illallakin kyselee, että oliko pakko mennä tuonne. Mutta kuitenkin hieman pehmeä on oikein hyvä juttu, koska sulla loppuisi itsellä paukut, jos se olisi kovempi. Todellakin. Siis tuolla vilkkaudella ja hermoilla mulle niin ei olisi kiva, jos se olisi kovin kovaa. Hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin 45 ja tässä on 3 pisteen laukausvarma. Sitten täällä lukee, että hyväksytty ja sitten täällä on pisteitä 172, mutta ei ole yhtään minnekään. No niin, saman verran kuin äiti. Nyt voimme sanoa, että perinne oli Niinpä. Noin. Hyvä. Tämä on saman verran kuin äiti. Noin. Hieno. Se on penkku.